Tässä on toinen Mr. Vexun video. Tänään me kokeillaan Nova Droppi-testi. Minä olen nyt saanut Damienin. Ja laittakaa tykkäyksiä tähän videoon, jos teidän mielestä tämä tausta-ääni on ärsyttävä. Ja kommentoikaa, jos on kiva. Ja nyt mennään otteluun. Otetaan tää tyyppi. Kiitos. Otetaan tää lanssin päälle. Sitten tuolla. Mä lähden karttiin, koska en mä halua korottua. En kuollut. Sieltä on vähän sieltä. Sitten on sieltä. Ja voitto. Katsotaan, tuleeko jotain hyvää. Ei oo oikein hyvä. Mä vähän pelannut, kun en oo kuvannut, niin mä oon saanut 40 000 pokaalia. Jep. Mä oon saanut kitin tonniin. Ja en oo varma, että onko sanonut teille siitä. En oo oikein paljon saanut. En oo sanonut mitään skinejä. Aika paha. Mutta heippa. Nähdään seuraavassa videossa.